Noin. Ampiainen. Supersum. Eli lisää näitä virolaisia arpoja, mitä toit minulle tuliaisiksi. Joo. Oikein mukavia tuliaisia tämmöiset. Joo. Ja tässä on P-Void 35 tonnia ja senhän saa pyörittämällä televisiossa sitä rulettia siellä. Tai onnenpyörää. Ja tollanen on voitonjako, siitä vaan vähän HD:tä ja pausea, niin saa selvääkin. Ja ei tota sen kummempia. Niitä on kolme jaossa niitä päävoittoja. Paitsi etteikö se 35 on ihan tästäkin voi voittaa sen 35? No en tiedä voittaako, voi jo ei ollakin niin. No. En ole mikään kauhean asiantuntija tämän suhteen. 2 euroa on arvan hinta ja milläs me raaputetaan sen? Österreich Republic. No niin, nyt on kunnon maa tiedossa siellä. Oikein. Kotkat ja kaikki. Ja 10. Sen Croschen. Joo. Vuodelta 85 se mun mielestä joo. Oli. On. Juh, ja sillä. Sillä. 3 samaa summaa pitäisi nyt tästä ensimmäistä tulla. 1000. Tuo oli yksi piilossa. Jaha. 3000. Oho, 1000. Kelpas kyllä. Kelpas. Voi. Okei, no sit mitäs tästä kakkospelistä pitää saada? Niitä mehiläisiä taisi olla. Joo, 3 mehiläistä. Olet voittanut 5 euroa. Ei, siitä tuli yksi. Yksi. Kukka. Kukka. No meinaa se nyt sitten, että siellä ei ole enää. Toinen kukka. No voi. Ja sitten 3 TV-merkkiä. Ja sitten pääsee televisioon. Tervohuinen. 1 TV tuli vaan sieltä. Joo. Tälle ei nyt voittanut sitten. Tälle tään. Ingen vinst. Pääset nyt senkin, saat senkin kokoelmiin. Joo, tää on, tulee kokoelmiin. Muistelisin kyllä, että meillä on tämmöinen. Mm. Tää on ollut meille aina se kaikista kehnoi. Tästä ei ole aina yleensäkään voittanut. Mm. Mutta se on kyllä jännä, että itse asiassa nyt kun toteen, niin tää on ollut samannäköinen tää arpani jo vaikka kuinka kauan. Kyllä toi mehiläinen vähän on sitä muotoansa muuttanut. Kyllä meillä niitä vanhoja tuolla jossain on. No niin, sun täytyy vähän kaivella niitä. Juu. No niin, sun piti käydä kaivamassa näitä. Eli tää on sieltä vanhin, että on nää vähän muuttunut. Joo. Pötyjä. Sitten on tommonen. Joo. Sitten tää on nyt viime kesänä ostettu, että tää on nyt tää. Ne on samanlaiset. Joo. No, melkein. Katon just, että oli noin. Kuviotkin ihan saa. Nämä on samasta painoksesta. Näissä oli samat nämä viimeiset myyntipäivät ja nämä. Nonni. Sillä. Mutta tommosia niitä nyt on ollut. Joo. On se vähän muuttanut muotoansa. Oh. Yes. Känninen ja nuori ja... Olisiko se tyttö? Ei. Ah. Ei sitten. Nonni. Moi. Moi.